Kiitos Isä kaikkivaltias Jumala, että me olemme saaneet tulla tänne. Tänään yhteen jälleen me uskovat veljet ja sisaret. Ja me kiitämme, että me saamme olla näin koolla Jeesuksen nimessä. Ja me kiitämme Jeesus siinä vaan siitä, että sinä olet niin hyvä meille tänäkin päivänä, että sinä olet antanut meidän juhlistaa ja sinä olet antanut meidän kunnioittaa sinun sanasi, että me olemme saaneet viettää tällaisen rakkauden tilaisuuden tänään. Ja Herra, sinä olet kaiken tämän järjestänyt näin ihanasti, että näin olemme saaneet tulla yhteen pienenä seurakuntana ja osallistua tähän, että tästä tulisi ikimuistoinen tilaisuus. Sinä olet niin rakas Jeesus meille, että sinä teet mitä tahansa, että me saisimme kokea sinun rakkautta ja me saisimme kokea sinun huolenpitoa ja me saisimme nähdä, kuinka sinä autat meitä ihmeellisellä tavalla, kun sinä järjestelet, Herra, asioita meidän puolestamme. Kun me rukoilemme ja anomme ja kiitämme, että Isä sinä kuulet, niin sinä lupaat vastata meille. Ja tänäkin iltana me saamme olla vain osallisia yksin armosta siitä kaikesta täytetystä työstä, minkä sinä, rakas Jeesus, tuolla Golgatalla teit. Olemme vain armollisia toinen toisiammekin kohtaan samalla tavalla kuin sinä olet armollinen ollut meille. Että me saisimme osoittaa sitä rakkautta toisillekin, jotka eivät vielä sitä ole saaneet osaksensa kohdata. Ja me tahdomme olla kiitollisia tänään juuri siitä, että sinä olet hyväksi nähnyt tämän joukon koota tänne. Olet jokaisen kutsunut tänne nimeltä ja olet jokaisen kutsunut sen tähden, että sinä olet sen hyväksi nähnyt tänään. Herra, mä tahdon siunata näitä rakkaita ystäviä, veliä, sisaria, jotka ovat tulleet tänne kiittämään yhdessä tästä illasta ja sinua, rakas Jeesus, ja kunnioittamaan sinun sanasi ja osallistumaan tähän yhteiseen juhlaan, että tämä olisi tälle nuorelle veljellemme ja hänen äidillensä se rakkauden osoitus myöskin lähimmäisiltä ja uskon veljiltä ja sisarilta, että he kokisivat olevansa yhtä tässä Kristuksen ruumiissa, riippumatta siitä, mistä lahkosta tai lohkosta me sitten olemmekaan tulleet yhteen. Sillä se on kaikista tärkeintä, että sinun rakkautesi saa vallata meidät ja tuo yhteys, keskinäinen yhteys saisi rakentua tänäkin iltana. Herra, tämä on suuri päivä ja suuri ilta, mutta Herra, meillä on myöskin samalla tämän juhlan ohessa suru sydämessä. Sillä Herra, me tiedämme, että niin kuin sinun sanasi sanoo, että varas ei tule muuta kuin varastamaan ja tappamaan ja tuhoamaan. Minä olen tullut, että heillä olisi elämä ja olisi yltäkylläisyys, niin kuin Johanneksen evankeliumin 10. luku 10. jae sanoo. Tänään meitä on täällä Suomessa kohdannut jälleen tämä totuus. Ja me tahdomme tänään osallistua siihen murheeseen. Ja minä tahdon oikein pyytää, Herra, että me saisimme muistaa hetken näitä omaisia, jotka ovat tänään menettäneet tuolla Kauhajoen koululla, tuolla oppilaitoksessa, tuon ikävän tapahtuman johdosta omat lapsensa. 9 meidän tietoomme tullutta kuolonuhria siinä ampumavälikohtauksessa, 11 tänään jo kuollutta ja usea vielä loukkaantunut. Herra, sinä näet, kuinka me olemme avuttomia tässä tilanteessa, mutta me tiedämme, että sinä olet ainut lohtu tällaisena hetkenä näille omaisille. Sinä olet ainut, joka voit auttaa niitä surevia ja kärsiviä omaisia, jotka ovat menettäneet omaisensa, lapsensa tuossa ikävässä tapahtumassa. Ja me tahdomme siunata heitä tietämättä, ketä he ovat, mutta Herra, sinä tunnet heidät jokaisen. Me tahdomme siunata tässäkin hetkessä uskovina veliinä ja sisarina näitä, jotka ovat menettäneet tämän surunäytelmän kautta oman perheen jäsenensä, lapsensa. Toiset ovat voineet menettää sisaria ja veliä. Toiset ovat voineet menettää hyvät ystävät, kouluopiskelukaverit. Rakkaimpansa jo, monella varmasti on ollut oma rakkautensa kohde jo
tuossa iässä. Ja Herra, me tahdomme vain hiljentyä sinun kasvojesi edessä anoen, että lähetä sinä puolustaja, lähetä sinä pyhä henkesi lohduttajaksi. Herra, ja kosketa heitä näiden surun ajan hetkinä ja päivinä, jotka tässä tänä päivänä ovat alkaneet näissä perheissä, jotka ovat alkaneet ja jotka vievät ehkä monia kuukausia, viikkoja, kenties vuosia, ennen kuin tuo surutyö menee päätökseensä. Ja Herra, me pyydämme, että sinä johdattaisit tämän kaiken murhenäytelmän kautta monen sielun tulemaan sinun tykösi. Me rukoilemme ja anomme, että Isä, kaikkivaltias Jumala, vedä sinä rakkaudessasi puoleen näitä omaisia, näitä, jotka ovat olleet mukana tuossa murhenäytelmässä, tuolla koulussa niitä opiskelijoita, opettajia, työntekijöitä ja niitä läheisiä, jotka ovat Kauhajoen kunnassa tai koko Suomen maassa kärsimässä osallisena tästä kauheasta murhenäytelmästä. Me tiedämme, että sinulla on hyvä tahto, Isä, ja sinun tahtosi on tänäkin iltana, että jokainen, joka huutaa Herra sinun nimesi avuksi, niin saa pelastua. Sinä kuitenkin olet kaiken tämän nähnyt, ja sinä tiedät, että he varmasti eivät ole olleet osallisena tahallaan mihinkään. Ja me pyydämme myöskin armoa tälle pojalle, joka tämän työn on tehnyt. En tiedä, onko hän vielä elossa. Ei ole enää elossa. Menehtyi. Mutta hänen omaisillensa tahdon pyytää, että lohdutaan näitä omaisia, hänen vanhempiansa, ketä siihen perheeseen kuuluukaan. Ja Herra, kosketa heidän sydämiensä, että he eivät alkaisi syyttämään itseänsä, vaan anna heille armo ja anteeksi antamus myös, että osaisivat turvata sinun rakas Jumala tässä tilanteessa. Ja lähetä heille pyhä henkesi myös lohduttajaksi ja johtamaan kaikkeen totuuteen. Sinun luoksesi, rakas Jeesus, pelastas näitä sieluja, Herra. Johdata uskovia veljiä niiden luokse, jotka kärsivät. Johdata seurakuntia palvelemaan ja tukemaan rukouksien ja antamisten ja olkavarsien kautta tukea näitä itkeviä, näitä surevia omaisia ja ystäviä. Kiitos Jeesus, että me saamme tässä osallistua ja viettää hetken, ihan 2 minuutin hiljaisen hetken tässä. Yhdessä sinun kasvojesi edessä, kunnioittaen näitä vainajia ja heidän omaisiansa. Jeesuksen nimessä hiljennymme.
Kiitos, rakas Jeesus, että me saimme näin kunnioittaa näitä vainajia ja heidän muistoansa ja näitä perheitä ja omaisia. Ja Herra, pyydämme todella, että lohdutat heitä tulevina päivinä. Ja jos on jotain, mitä mekin voisimme tehdä, niin Herra, vaikuta meissä tuo tahtominen ja tekeminen. Jeesuksen nimessä. Näin dramaattisen päivän olemme jälleen saaneet kohdata ja se on vain yksi merkki tästä ajasta, missä me elämme ja yksi merkki siitä, että meidänkin yhteiskunnassamme on hyvin paljon ongelmia pinnan alla. Vaikka ulkoisesti kaikki on hyvin monissa perheissä, niin sisällä on monet asiat menneet vinoon ja kärsimystä ja tuskaa, mitä lie on tämänkin tapauksen takaa sitten jälleen löydettävissä, kun saamme lukea niitä asioita. Ja mitä oli sitten pitänyt tehdä toisin, tulevat kysymykset ja syytökset helposti meille mieleen ja omaisille erityisesti kova taakka. Viranomaisetkin varmasti pohtivat, että kuinka kun he olivat edellispäivänä saamieni tietojen mukaan käsitelleet tämän nuorukaisen asiaa, niin olivat päättäneet kuitenkin tuon aseenkantoluvan antaa olla voimassa ja olivat tämän videon sieltä YouTubesta nähneet, missä oli ollut jotain arveluttavaa materiaalia liittyen tähän tapahtumaan, niin sen johdosta olivat kuulustelleet ja olivat kuitenkin päättäneet näin. Ja päivää sen jälkeen tapahtui tämä kaikki. Varmasti poliisi viranomaisiakin kohtaan tulee paljon syytöksiä ja Herra varjelkoon ja olkoon heillekin lohtuna näissä tulevissa kärsimyksissä, mitä heidänkin päällensä tulee. Mutta näinä tämmöisinä surun päivinä ja hetkinä me todellakin tarvitsemme lähimmäisten apua ja tukea ja meidän uskovien velvollisuus on lohduttaa ja rukoilla ja kantaa ja olla niitä, jotka tuovat sitä lohdutusta näille sureville. Paavali kirjoittaa Filippiläiskirjeen toisessa luvussa ensimmäisestä jakeesta alkaen, jos siis on jotakin kehoitusta Kristuksessa, jos jotakin rakkauden lohdutusta, jos jotakin hengen yhteyttä, jos jotakin sydämellisyyttä ja laupeutta, niin tehkää minun iloni täydelliseksi siten, että olette samaa mieltä, että teillä on sama rakkaus, että olette sopuisat ja yksimieliset, ettekä tee mitään itsekkyydestä tai turhan kunnian pyynnöstä, vaan että nöyryydessä pidätte toista parempana kuin itseänne. Ja että katsotte kukin, ette vain omaanne, vaan toistenkin parasta. Tämä sopii myös tähän tilanteeseen, tämä Raamatun kohta, että me voisimme myöskin ymmärtää tällaisina tilanteina, kun hätä on suuri joillakin ihmisillä, että me silloin otamme tämän Kristuksen mielen laadun. Ja vastaan otamme sen, mitä Jeesus tahtoo meidän kauttamme tehdä näille lähimmille. Silloin tulee punnituksi monen sydämen ajatukset ja aivoitukset, että mikä on meidän motiivimme olla tässä ajassa ja elää uskossa. Koska niin monesti uskon elämässä tulee asioita, jolloin me alamme ajamaan omia asioitamme ja omia etujamme puolustamaan. Ja silloin meiltä unohtuu se Kristuksen mielenlaatu, että me pitäisimme nöyryydessä toista parempana kuin itseämme. Se onkin kova asia ymmärtää ja kova asia oppia meille ihmisille, että me pitäisimme toista parempana kuin itseämme. Muistan kuuleeni erään edesmenneen saarnamiehen jo maininneen jossain puheessa, että
kun puhuttiin näistä musiikin harjoittajista ja oli jonkun orkesterin sitten soittajilta kysytty ja oliko se sitten viulisti vai mikä, niin kysyttiin, että mikä on kaikkein vaikein niin kuin paikka soittaa. En tiedä nyt, en ymmärrä musiikin termeillä ilmaista oikein, mutta se vastaus oli kuitenkin, että toista viulua. Eli siinä ymmärrys tuli, että se tarkoittaa sitä, että pitää silloin asettua siihen asemaan, että pitää toista parempana kuin itseänsä. Eli ei sitä ensimmäistä viulua, vaan sitä toista viulua. Että meidän tulisi ymmärtää Kristuksen mielenlaadussa eläin, että meidän tulee pitää toista parempana kuin itseämme. Siinä vaaditaan ja kysytään nöyryyttä meiltä. Siinä vaaditaan sitä rakkautta, mitä yksin Kristuksella on meille antaa. Niin kuin tämä viidennestä jakeesta eteenpäin kehoittaa, että olkoon teillä se mieli, joka myös Kristuksella Jeesuksella oli, joka ei, vaikka hänellä olikin Jumalan muoto, katsonut saaliksensa olla Jumalan kaltainen, vaan tyhjensi itsensä ja otti orjan muodon, tuli ihmisten kaltaiseksi ja hänet havaittiin olennaltaan sellaiseksi kuin ihminen. Hän nöyryytti itsensä ja oli kuulijainen kuolemaan asti, hamaan ristin kuolemaan asti. Jos me ajatellaan, että kun me tulemme uskoon, niin monesti käy niin, että kun me saamme kokea, että meidän syntimme on tullut anteeksi annetuiksi niin kuin ne ovatkin, ja kun me alamme vaeltamaan tässä uskon elämässä, niin helposti tulee meille sellainen olo ja mieli, että me olisimme jotain. Että nyt meistä on tullut niin pyhiä ja nyt meistä on tullut niin hyviä, nyt meistä on tullut niin kunniallisia kansalaisia, että me pidämme helposti sen tähden itseämme parempana kuin toisia. Vaikka juuri toisinpäin pitäisi käydä, että me nöyryydessä alamme elämään niin kuin Kristuksen elämä osoitti, että vaikka hänellä oli Jumalan muoto, niin hän ei katsonut saaliksensa olla Jumalan kaltainen. Vaikka hänellä olisi ollut mahdollisuus olla hyvinkin Jumalan kaltainen, kun hän oli Jumalan poika, niin että hänellä olisi ollut kaikki mahdollista toteuttaa, jos hän olisi tahtonut. Näin mä ymmärrän, että hän kuoli siinä itsellensä ja nöyryytti itsensä ja otti ihmisen muodon sen tähden, että me voisimme ottaa hänestä mallia ja oppia, että vaikka hänellä oli kaikki se auktoriteetti, kaikki se jumalallinen voima ja valta ja suuruus käsissänsä, hänen ei tarvinnut muuta kuin rukoilla ja pyytää isältä legioonittain niitä sotilaita, niin hän olisi saanut. Mutta hän kuitenkin nöyryytti itsensä ja katsoi sen paremmaksi. Ja niin kuin tässä sanotaan, että sen tähden 9. jakeessa, sen tähden onkin Jumala hänet korkealle korottanut ja antanut hänelle nimen kaikkia muita nimiä korkeamman, niin että kaikkien polvien pitää Jeesuksen nimen notkistuman, sekä niiden, jotka taivaissa ovat, että niiden, jotka maan päällä ovat, ja niiden, jotka maan alla ovat. Ja jokaisen kielen pitää tunnustamaan Isän Jumalan kunniaksi, että Jeesus Kristus on Herra. Koska Kristus nöyryytti itsensä ja oli kuulijainen kuolemaan asti, niin sen tähden Jumala korotti hänelle tällaisen aseman, että hänen nimessään on niin suuri voima ja valta, että jokaisen polven on notkistuttava hänen nimessänsä. Ja jokaisen kielen on tunnustettava lopulta, että Jeesus Kristus on Herra. Mutta todella tämä on hyvin vaikeata meille, varsinkin meille nuorille uskoville, että me oppisimme tuon nöyryyden. Oppisimme sen nöyryyden varsinkin silloin, kun Jumala alkaa käyttämään meitä valtakunnan työssänsä. Ja silloin, kun me olemme nähneet, että meitä Jumala käyttää, niin helposti tulee ylpeys. Helposti tulee se ajatus, että me olemme nyt jotenkin erinomaisessa asemassa, kun Jumala näin voimallisesti ilmestyy, että kyllä minun nyt täytyy olla hyvää. Kyllä minun nyt täytyy olla pyhää. Kyllä minun nyt täytyy olla
tehnyt aivan valtavasti jotain ihanaa ja oikein, että minusta on näin valtava tullut. Kyllä minä olen nyt niin paljon parempi kuin nuo toiset uskovat. Tämä on petollista ihmisluonnetta, mikä tulee jokaiselle matkan varrella vastaan. Mutta Jumalan sana opettaa meille, kun me pääsemme uskon elämässä eteenpäin, niin me voimme lukea, mitä roomalaiskirjan 15. luvussa ensimmäistä jakeesta alkaen opetetaan. Mutta meidän vahvojen tulee kantaa heikkojen vajavaisuuksia, eikä elää itsellemme mieliksi. Jos siis meistä joku on päässyt uskon vaelluksessansa siihen tilanteeseen, että me koemme olevamme vahvoja, se ei tarkoita sitä, että me olemme parempia, vaan nimenomaan, että me olemme jo kestäneet koetuksissa ja olemme kestäneet kilvoituksissa ja olemme ehkä sitä kautta nousseet siihen tilanteeseen, että me emme joka mutkassa ja joka kiven kohdalla kompastu enää. Niin meistä on tullut vahvoja ja silloin meidän velvollisuus on kantaa heikkojen vajavaisuuksia eikä elää itsellemme mieliksi, koska silloin meissä on edelleen ylpeyttä, jos me alamme elämään oman edun tavoittelun vuoksi. Olkoon kukin meistä lähimmäiselleen mieliksi hänen parhaaksensa, että hän rakentuisi. Sillä ei Kristuskaan elänyt itsellensä mieliksi, vaan niin kuin kirjoitettu on, niiden herjaukset, jotka sinua herjaavat, ovat sattuneet minuun. Sillä kaikki, mikä ennen on kirjoitettu meille opiksi, että meillä kärsivällisyyden ja Raamatun lohdutuksen kautta olisi toivo. Mutta kärsivällisyyden ja lohdutuksen Jumala suokoon teille, että olisitte yksimieliset keskenänne Kristuksen Jeesuksen mielen mukaan, niin että te yksimielisesti ja yhdestä suusta ylistäisitte Jumalaa ja meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Isää. Hoivatkaa sen tähden toinen toistanne, niin kuin Kristuskin on teidät hoivansa ottanut Jumalan kunniaksi. Kun me näemme, että on uskossa niitä, jotka eivät ole olleet vielä niin kauan sillä uskon tiellä, kun me näemme niitä heikkoja uskossa, jotka ehkä eivät ole päässeet kasvamaan, niin meidän ei tulisi alkaa heidän kanssansa kiivailemaan eikä riitelemään, niin kuin tuossa edeltävässä ja luvussa 14. luku 1. jae sanookin, että heikkouskoista hoivatkaa rupeamatta väittelemään mielipiteistä. Koska se on niin tyypillistä meille, että kun me kasvamme uskon vaelluksessa ja tiellämme, niin me pidämme itseämme helposti parempana kuin toista. Ja sehän voi tavallaan pitää paikkansa. Että jos meillä on enemmän tietoa, meillä on enemmän kokemusta, meillä on enemmän kaikkea sitä, mitä me olemme saaneet matkan varrella itsellemme, niin me pidämme helposti parempana itseämme. Ja sitten kun nuori uskova tai vähemmän vaelluksessansa eteenpäin päässyt tulee meidän eteemme, niin me alamme helposti kinastelemaan ja riitelemään niistä kysymyksistä. Se vaatii kovasti sitä luonteen kasvua ja itselle kuolemista, että kun tuo terhakka nuori uskova tulee meidän eteemme ja alkaa innokkaasti puhumaan niitä omia totuuksia, mitä hän on oppinut Jumalan sanasta tai ymmärrystä seurakunnasta tai elämästänsä yleensäkin, mitä on oppia kerinyt saamaan, että me siinä kuuntelemme ja ymmärryksellä otamme vastaan ja kärsivällisenä nielemme ehkä sellaisetkin syytökset, jotka meitä kohtaan tulevat, ymmärtäen, että me olemme samalla tiellä hänen kanssansa. Me olemme saman perinnön osallisia, me olemme samassa ruumiissa, Kristuksen ruumiissa jäseniä. Ja silloin meidän velvollisuutemme on kasvaa siihen asemaan, että me olemme niitä vahvoja, jotka me hoivaamme niitä heikompi uskoisia ja emme ala heidän kanssaan riitelemään. Koska kuitenkin tässäkin sanotaan toisessa jakeessaan, että olkoon kukin meistä lähimmäiselleen mieliksi hänen parhaaksensa, että hän rakentuisi. Hänen parhaaksensa. Että me pitäisimme toista parempana kuin itseämme kaikessa nöyryydessä. Mietit joskus varmasti tilanteita elämässäsi, että kuinka on ollut lyhyt pinna, että kun on tullut joku sellainen asia, mikä ei ole samaa
oppia tai samaa mieltä tai ajatusta kuin sinulla on, niin sinulla kuitenkin on vieläkin vain niin lyhyt pinna, että jostain syystä se sieltä on tullut se kova sana tai sellainen hyökkäys tai miksi sitä voi kutsua, että olet halunnut nousta ylemmäksi ja olet halunnut sanoa vähän, että kuulepas, näinhän se menee. Että olepa sinä nyt vähän hiljempaa siinä, sinä nuori, et sinä vielä mitään tiedä. Kun meidän tulisi aina ymmärtää, että me olemme jokainen olleet siinä samassa tilanteessa ja silloinkin me saimme joskus kohdata onneksi niitä rakkaita vanhempia uskon veljiä ja sisaria, jotka eivät sanoneetkaan meille pahasti, vaan ymmärsivät meitä ja ehkä hiljaa rukoilivat meidän puolesta ja ajattelivat, että no kyllä se siitä vielä oikealle tielle tulee. Ja kyllä se siitä vielä rauhoittuu, mutta eivät kuitenkaan sanoneet meille pahasti, eivät kuitenkaan tyrmänneet meitä, vaan tukivat ja kannustivat ja innostivat meitä. Se on sellaista rakkautta, mitä me tarvitaan, kun me seurakunnassa elämme. Ja se, että niin kuin tuossa kolmannessa jakeessa sanotaan, että Kristuskaan ei elänyt itsellensä mieliksi, vaan niin kuin kirjoitettu on, niiden herjaukset, jotka sinua herjaavat, ovat sattuneet minuun. Kuinkas tämä meidän elämässämme tulee esille, että jos joku herjaa Kristusta, näin ymmärrän, että tässä puhutaan siitä, että jos joku herjaa meidän Herraamme, niin ne herjaukset, ne sattuvat kipeätä myöskin meihin. Se on yksi merkki siitä rakkaussuhteesta, johonka meidän tulisi kasvaa, siitä valtavasta rakkaussuhteesta, johonka Jeesus tahtoisi meitä kasvattaa jokaisena päivänä. Jos me ajatellaan meidän omaa elämäämme, kun me rakastumme, kun me kohtaamme jonkun ihmisen, jonka me koemme, että hän on se ainoa oikea meille ja me ajattelemme sitä valtavaa rakkaussuhdetta, mitenkä se alkaa siitä ihastumisesta ja rakastumisesta ja siitä valtavasta palvomisesta ja kaiken täyttävästä rakkaudesta, kun me kohtaamme tuon ainoan oikean, sen jonka on meille kaikkein kaunein ja kaikkein rakkain. Tuo rakkaussuhde silloin alkaa osoittamaan sitä, että tuo täyttää meidän elämämme ja me haluaisimme olla koko ajan tuon rakkaamme kanssa. Se on ensimmäinen merkki siitä valtavasta rakastumisesta, että minun elämäni täyttyy sellaisella rakkaudella, että minä en haluaisi mitään muuta kuin olla tämän rakkaani kanssa. Ja tällaisen rakkaussuhteen Jeesus haluaa meille jokaiselle antaa, että kun hän on kuollut sinun ja minun puolesta, ja hän on kantanut sinun ja minun syntini tuolla Golgatan keskimmäisellä ristillä, niin hän haluaa täyttää meidät kokonaan sillä rakkaudella, että me omistautuisimme yksistään hänelle. Jos me saisimme tuon rakkaussuhteen sellaiseksi kuin Jeesus haluaa, niin kuin me luonnollisestikin, kun rakastuimme siihen puolisoomme tai siihen ystävään, josta ei sitten ehkä tullutkaan koskaan puolisoa, en tiedä. Mutta silloin sinä muistat, että sinä halusit vain koko ajan olla tuon rakkaasi kanssa. Sinä halusit seurustella mahdollisimman paljon hänen kanssaan, viettää aikaa, kuulla hänen ääntänsä, olla koko ajan hänen kanssansa. Jos me ajatellaan, että tuo rakas lähti pois, niin meillä oli hirvittävä ikävä häntä kohti. Me emme halunneet olla erossa hetkeäkään, mutta tuo rakkaus niin helposti matkan varrella se kylmenee, ja sitten alkavat kaikki asiat tulla väliin. Samalla tavalla voi rakkaussuhde kylmentyä Jeesuksen kanssa, kun sinä ensin rakastuit häneen, ja tuli tuo ensirakkauden aika, ja silloin sinä et tahtonut mitään muuta kuin kiittää Jeesusta. Sinä et tahtonut mitään muuta kuin lukea hänen sanansa. Sinä et tahtonut mitään muuta kuin rukoilla ja palvoa ja anoa häneltä. Vähemmän oli ehkä pyyntöjä silloin alkuvaiheessa, että
minä haluaisin tätä, minä haluaisin tätä, minä haluaisin tätä, vaan oli kiitos mieli kaikesta, että voi rakas Jeesus, kuinka sinä olet antanut minulle kaiken anteeksi. Minä paha ihminen, joka olin syntinen ja tein niin paljon asioita väärin elämässäni, kohtelin toisia ihmisiä väärin, ei silloin ollut sinä ensin rakkauden vaiheessa sitä, että minä tahdoin anoa vain itselleni kaikkia, ei, vaan oli niin valtava kiitollisuus mieli siitä, että Jeesus oli antanut minulle kaiken anteeksi. Ja hän oli jo antanut minulle kaiken hyvän, kun hän kuoli tuolla ristillä. Tämä on se ensirakkaus, josta Jeesus nuhtelee myöskin seurakuntaa ilmestyskirjassa, että se minulla on sinua vastaan, että sinä olet hyljännyt ensirakkautesi. Ensirakkaus on se, mitä Herra tahtoo meiltä tänäkin päivänä, että me olisimme hänessä ja hän olisi meissä. Ja mitä se on se hänen kanssansa oleminen? Jeesus tuli tähän maan päälle, hän tuli lihaksi ja hän on elämän sana, hän on elävä sana, hän on Jumalan sana. Ja jos me tahdomme hänen kanssaan olla ja seurustella, niin me olemme tämän sanan kanssa koko ajan tekemisissä. Me haluamme tutkia täältä sanasta, että kuka sinä Jeesus olet. Kuka Jeesus sinä oikeasti olet. Mitä sinä puhut, rakas Jeesus, minulle täältä sinun sanasi kautta. Ja minä tahdon olla paljon niissä rukouskammio hetkissä hänen kansansa ja viettää aikaa ja ottaa vastaan, kuinka pyhä henki puhuu sinun sisältäsi niitä asioita. Odotat siellä morsiammena yljän ääntä, että yljä kuulee sinun huutosi ja kiitoksesi ja ylistyksesi, ja sinä vain odotat, että ylkä ilmestyy siellä kammiossa ja puhuu sinulle hempeällä, pienellä pyhän hengen äänellänsä niitä rakkauden sanoja. Ja se läsnäolo, kun sinä koet, kun sinä olet Jumalan lastenkin yhteydessä, sinä koet Jumalan läsnäoloa. Sitähän me täälläkin, kun me kokoonnumme, me haemme, että me saisimme kokea tuota rakkauden läsnäoloa. Että me saisimme olla yltä päältä hänen hengen vaikutuksessa ja kokisimme, kuinka hän panee kätensä meidän ympärille ja pitää huolen meistä. Kun sinä rakastut johonkin toiseen, sinä myöskin haluat olla hänelle mieliksi. Kun sinä haluat tuolle rakkaalle kaikkea parasta. Jos sinä rakastat jotain, niin sinä hänet halua hänelle mitään pahaa käyvän. Kun sinä rakastut johonkin toiseen ihmiseen, niin sinä haluat antaa hänelle kaiken, mitä sinulla vain on annettavaa. Sinä tahdot mielistellä häntä, sinä tahdot muistaa häntä lahjoilla, sinä tahdot ostaa hänelle parasta, mitä löytyy. Ja sinä tahdot antaa hänelle koko sydämesi. Ja sinä aina tahdot, että tuottaisit hänelle vain iloa. Jos tuo sinun rakkaasi suree, jos sinä pahoitat hänen mielesi, niin silloin sinä osallistut suruun ja sinä näet, kuinka hän kärsii. Jos hän on joutunut ulkopuolisten hyökkäämäksi, ovat hänen päällensä käyneet ja vihoittaneet tai solvanneet tai piesseet suustansa hänelle, niin sinä haluat auttaa ja lohduttaa tuota rakastasi. Samalla tavalla Jeesuskin tahtoo, että me koemme samalla tavalla ne iskut, jotka häneen on lyöty, samalla tavalla ne pilkat, jotka häneen on satutettu ja puhuttu, samalla tavalla, että me kokisimme sen tuskan. Kun rakkaampamme alkavat jotain tekemään, he elävät elämää ja he harrastavat harrastuksia, niin silloin meidänkin sydämemme, jos me rakastamme tuota puolisoa, tuota ystävää, niin me haluamme olla mukana niissä harrastuksissa. Me haluamme olla kiinnostuneita siitä, mitä tuo rakkaani tekee, mikä on tuolle rakkaalle tärkeintä, mikä on hänen elämässänsä tärkeintä. Voi että rakas, sinä haluat harrastaa tällaista harrastusta. Voi kuinka ihanaa on, että sinulla on näin harrastus, joka on sinulle sellainen, jossa sinä saat nauttia elämästäsi ja sinä viihdyt siellä. Minäkin tahdon olla osallinen siinä harrastuksessa, että olisi yhteinen se harrastuskin. Että tuo ajan viettokin voisi olla, että jos sinun puolisosi rakkaasi tahtoo lähteä kävelylle, niin sinäkin voisit olla rakkaudesta siihen, vaikka et ehkä itse pitäisi sitä kävelystä, niin voisit mennä hänen kansansa, koska se miellyttää sinun rakastasi.
Sinä voisit lähteä hänen kanssaan Mariaan, vaikka sinun selkäsi itse ei kestäisi sitä. Niin sinä voit olla hänelle mieliksi ja avuksi, koska silloin sinun rakkaasi kokee, että sinä välität hänestä. Mutta jos sinä laitat hänet metsään ja eksyy sinne ja sinä et edes ole kiinnostunut, että koska ja milloin hän tulee, niin silloin poliisit kerkivät jo etsimään ennen kuin sinä olet murheissasi. Se ei ole rakkautta sellainen. Hänen harrastuksistaan tulee meidänkin harrastuksia ja tärkeitä meille. Jos emme pysty samalla tavalla osallistumaan, niin me kuitenkin tuemme ja kannustamme. Emmekä niin kuin monesti me alamme vain kiukkuilemaan, että miksi sinun pitää sitä ja tätä tehdä. Miksi sinun pitää taas sinne mennä. Ja sitten kun hän tulee sieltä harrastuksista, niin me vain olemme suutuksissa. Että olisit sinä sen ajan voinut olla täällä kotona laittamassa minulle ruokaa. Tai jotain muuta. Ystävä puolustaa myös rakastansa. Niin kuin tässä sanottiin, että niiden herjaukset, jotka sinua herjaavat, ovat sattuneet minuun. Jos me koemme, että ihmiset alkavat solvaamaan Jeesusta, niin meidän tulisi kokea samalla tavalla loukkaantumista siihen, että he herjaavat meidän elävää Jumalan poikaa, Herraamme Jeesusta Kristusta, joka on meidän rakas syntien sovittaja, pelastaja, parantaja, vapahtaja. Meidän tulisi saada se salmanlainen mieli, että me alamme puolustamaan, koska me rakastamme. Jos meidän puolisoamme joku mustamaalaa, jos meidän puolisoamme ja rakastamme joku alkaa valhetellen puhumaan selän takana jotain asioita, jos sinä todella rakastat tuota ystävää, tuota puolisoa, tuota rakasta, niin sinähän varmasti puolustat. Sinä varmasti nouset ja puolustat, että hänen maineensa tai hänen omaa ihmisarvonsa ei joutuisi kärsimään. Puolustaja on myös tuo yksi rooli, mikä rakkaussuhteeseen kuuluu. Mutta Herra osoittaa sitä meille päin aina joka päivä, sillä hän lähetti puolustajan, Pyhän Hengen, meidän kanssamme olemaan ja asumaan. Ja hän puolustaa meitä sillä rakkaudella, koska hän rakastaa meitä. Mutta meillä on myöskin, jos me rakastamme Jeesusta, samalla tavalla tuo puolustajan rooli. Jos sinä rakastut johonkin, niin sinun sydän ei todellakaan jää kylmäksi. Sinun sydämesi ei tule kylmäksi, kun sinä rakastut, vaan se tulee palavaksi. Se tulee aivan hehkuvaksi. Sinulla on niin suuri intohimo ja sellainen polte sinun rinnassasi, että sinulla on niin suuri tuli sinun rinnassasi, sydämessäsi koko ajan, kun sinä rakastut. Ja se aivan tuntuu joka puolella tuo valtava polte. Sinä et todellakaan voi sydämessäsi jäädä kylmäksi, kun sinä rakastut. Ja tällaista rakkautta Jeesuskin etsii, että meidän rakkautemme olisi palava. Se olisi palava se rakkaus. Se olisi sellainen, joka hehkuu meistä ulospäin. Se olisi sellainen, joka näkyy, se näkyy ja kuuluu ja se tuntuu ja maistuu se rakkaus. Ja se tarttuu. Kaikki ihmettelevät, että kehen sinä olet rakastunut. Kehen sinä nyt olet rakastunut nuo valtavasti, kyllä se rakkaus paistaa lävitse siitä, kun sinä olet rakastunut. Kun nuorena rakastuit ensimmäisen kerran, niin kyllä äiti ja isi huomasi, että nyt se on tainnut rakastua. Kyllä äiti ja isi ja muutkin taisivat ja koulussakin jo huomasivat, että tuohan on pihkassa. Se on nyt rakastunut, ei se pysynyt salassa, vaikka sinä kuinka yritit salaa sitä, rakastaa sitä ensirakkauttasi. Samalla tavalla se näkyy meistä, kun me rakastumme Jeesukseen, kun hän antaa meille sen armon, että hän pelastaa meidän. Sellaista rakkautta, rakkaat ystävät, tämä kylmentynyt ja kuiva uskovien joukko kyllä tarvitsisi. Että me emme kulje naama happamena ja sydän kylmänä ja muuta en viitsi sanoakaan. Ei se oikein tartu sellainen rakkaus monesti, mikä meillä on, kun ihmiset tulevat meidän eteemme. Ei se oikein tartu oikein se kylmä ja kuiva ja nuhruinen uskonvaelluksemme oleva elämän todistus.
Se ei tartu. Mutta kun sinut nähdään siellä, missä sinä kuljet, niin täynnä sitä iloa ja rakkautta ja vapautta, niin ihmiset alkavat ihmettelemään ja kysymään, että mikä sinulle on tullut. Että onko sinulla tapahtunut todella jotain sellaista, että he ajattelevat, että oletko sinä rakastunut. Miten se voi olla mahdollista, että sinähän on tullut jo niin kauan naimisissakin, että onko sinä rakastunut. Voihan sitä tapahtua ja kiitos Jumalalle, että sitäkin tapahtuu, että voi rakastua puolisonsa uudestaan. Hallelujaa. Minulle ainakin on käynyt niin. Hallelujaa. Mutta tämä on sitä, mitä me tarvitsemme, tuota ensirakkautta. Ja silloin, kun me tässä ajassa elämme ja näemme tätä surua ja murhetta, näemme, kuinka tuo vihollinen tekee työtä, näemme sitä kaikkea, mitä murhetta tuo vihollisen työ aiheuttaa, että me voisimme tämän ajan keskellä olla niitä, jotka voivat viedä sitä rakkautta heidän elämäänsä, sitä lohtua ja sitä kaikkea, mitä Jeesus on meille antanut ja luvannut antaa. Sitä minä tänäkin iltana toivon ja rukoilen Herralta, että me voisimme ymmärtää, että tuo elämä, mikä meillä on, sen pitäisi olla todisteena siitä rakkaudesta, minkä Jeesus vaikuttaa meissä. Ja jos ei meidän oma elämämme todista sitä jokapäiväisessä elämässä viidentenä evankeliumina, että me olemme tuo kirjoittamaton kirje, tuo kirje tälle maailmalle, mutta ei ainoastaan tälle maailmalle, vaan meidän perheellemme, meidän läheisille, meidän ystävillemme, että se tarttuisi se rakkaus, se ilosanoma, se evankeliumi. Jos minä ajattelen sitä, että kuinka monet avioliitot ovat vaikeuksissa uskovien elämässä ja kuinka monet perheet ovat hajalla uskovien elämässä, kuinka monilla sukulaisten kanssa on riitoja ja kuinka monilla on jopa veljesten ja sisarien kanssa anteeksi antamattomuutta ja riitoja, vaikka olemme uskossa. Tämähän on aivan käsittämätön viesti tälle maailmalle, että jos me emme voi todistaa uskon elämäämme kotona, perheessämme, työpaikoilla, suvussamme, niin silloin on jotain mennyt vikaan. Silloin on vielä prosessi pahasti kesken, jos me emme ole niitä kirjeitä, jotka Jeesus on kirjoittanut meidän sydämemme tauluun. Tuo rakkauden kirje. Silloin meidän täytyy miettiä, että voimmeko me jatkaa tätä tietä ennen kuin me olemme kuolleet itsellemme, ennen kuin me olemme saaneet nöyrtyä joka päivä siihen, että me voisimme ottaa vastaan Jeesuksen rakkauden, jolla me voisimme osoittaa sen rakkauden ulospäin. Koska vihollinen tekee mitä tekee, mutta mitään ei tapahdu Jumalan sallimatta. Ja kaikessa siinä, mitä meidän ympärillämme on, meidän tulisi muistaa, että meidän täytyy kaikessa pyrkiä olemaan nöyriä ja pitämään toisia parempina. Kaikessa nöyryydessä alentua, että me saisimme heikkouskoista tai toista lähimmäistä hoivata, että hän rakentuisi omassa elämässänsä, että hän voisi nousta sieltä. Hän voisi kasvaa sieltä, jos hän on uskossa meidän perheenjäsenemme, että hän voisi kasvaa sieltä ja tulla yhdeksi minun kanssani, jos minä pidän itseäni, että minä olen niin kauhean hyvä ja kehittynyt. Mutta jos ei hän ole edes uskossa, että siltikin hän voisi kokea sitä Kristuksen rakkautta, joka tulee ja tukee, joka tulee ja nostaa, joka tulee ja ymmärtää, joka tulee ja lohduttaa ja kulkee rinnalla. Koska kuitenkin siellä on taustalla joku sellainen ongelma, paha olo, se joka purkaa sitä ulospäin, sitä vihaa tai kiukkua tai jotain tyytymättömyyttä, se on vain se oire, mikä paljastuu sieltä ulospäin, kun siellä on syvällä jotain haavoja, jotain mitä hän ei ole voinut koskaan puhua, hän ei ole voinut koskaan saada ymmärrystä. Ja meidät Jeesus on pelastanut siinä perheessä. Meidät on Jeesus pelastanut siinä suvussa. Jeesus on sen tähden meidät valinnut ensin, jos vielä muut ovat pelastumattomia. Että me voisimme olla tuo rakkauden kirje, tuo viides evankeliumi heille. Ja johdattaa heitä sitä rakkauden tietä kohden.
Mutta jos me emme osoita elämällämme sitä, niin kuinka he voivat koskaan uskoa, että Jeesus tuli sitä häntäkin varten? Kuinka he koskaan voivat uskoa, että jos me aiheutamme vain pahaa elämällä, lisäämme vain sitä taakkaa? Eivätkö koskaan voi uskoa, että Jeesus voi rakastaa häntä? Ei koskaan voi uskoa, että Jumala niin paljon rakastaa häntä, että hän laittoi poikansa tänne maan päälle kuolemaan. Nämä ovat kipeitä asioita, mutta silloin kun sinä ymmärrät, että kaikissa tilanteissa, mitä elämässäsi on, niin Jumala puhuu sinulle. Ja se on meidän, sinun ja minun tehtävä kasvaa siihen rakkauteen, kuolla kaikessa itselle, välittämättä mitä minulle tapahtuu, välittämättä siitä mitä minä olen sanonut, välittämättä siitä mitä minä tiedän, välittämättä siitä olenko minä oikeassa. Voi kuinka ihanaa on olla oikeassa, mutta silti pyytää anteeksi. Voi kuinka ihanaa on olla oikeassa, mutta silti antaa toisen ymmärtää, että hän on oikeassa. Sitä on rakkaus, että sinä rakastat, ei vain sanoilla, vaan sydämestäsi ja teoilla. Että sinä näet, että minä voin kuolla itselleni tässä tilanteessa, että vain hän saisi rakentua ja kohottautua sieltä alemmuuden tilanteesta. Näin minä tänään haluan pyytää, että me jokainen kun tätä kuulemme ja sydämessämme tutkimme, että onko meidän elämässämme käynyt niin, että me vuosia olemme taistelleet vain Jumalaa vastaan ja olemme olleet kuitenkin itsekkäitä, olemme kuitenkin olleet ylpeitä, olemme kuitenkin oman edun tavoittelijoita, olemme kuitenkin ajatelleet, että kun minä kärsin, niin siksi minä puolustan itseäni. Vaan että tahtoisinko minä tänään tehdä parannusta? Tahtoisinko minä tänään vastustaa, lopettaa vastustamasta Jumalaa ja antaa hänen rakkautensa tulla ja murtaa kaiken, mitä minussa on murrettava? Että Jumalan voima, Jumalan rakkauden voima voisi minun kauttani levitä tähän perheeseen, voisi minun kauttani levitä tähän sukuuni, voisi minun kauttani levitä sen kautta lähimmäisiin työpaikalla. Koska minähän olen jo kuollut Jeesuksen Kristuksen kanssa siellä ristillä. En enää elä minä, vaan Kristus minussa. Tämä on sitä, mitä Jeesus tahtoo meille, että me voisimme olla hänen eläviä todistajia, rakkauskirjeitä tälle ajalle. Sillä mikään muu ei tule muuttamaan tätä yhteiskuntaa, mikään muu ei tule muuttamaan eikä murtamaan näiden ihmisten sydämiä, kuin ainoastaan Jeesuksen rakkaus. Ei mikään pelottelu, ei mikään tuomion sana, ei mikään ahdistuksella uhkailu, ei mikään sellainen tule muuttamaan. Ei mikään, että osoitat sormella, sinä olet syntinen, sinun täytyy tehdä parannus. Ei mikään sellainen, että sinä olet syntinen, sinun täytyy elää näin. Kaikki sormella osoittelut kohdistuvat sinun itseesi lopulta. Mutta näin olen tänään puhunut, rakkaat ystävät, teille ja itselleni. Koska itsekin käyn koko ajan sitä samaa tietä teidän kanssanne. Ja olen vasta alkumetreillä, mutta kiitos Jeesus, että hän vie eteenpäin armossansa. Amen.